Leijonaa mä metsästän, leijonaa mä metsästän. Aion saada suuren, pelkää en. Kaikki kauniit kukat, ja kivaa on, ja kivaa on. Vastaan tulee suuri silta, vastaan tulee suuri silta. En voi mennä yli sen, en voi mennä yli sen. Oho, mitä tässä on? Fiksu talo. Ai joo, fiksu vähän. Ahdas paikka toikin. Mä annan kaksi kassia. Jukka, tuu kantamaan. Mitä? Tosi komea vesta. Ai joo. Osmo, sä tuu kantamaan. Ole hiljaa, Doris, tai mä tuun vähän puristelee. Hieno paikka. No niin, tuu auta se nyt, opi sunne ja voi. Joo, joo. Avaa ovi. Kammat sisään. Kuinka makkarus on ne mukaan? Yksi ja bussit. Ai yksi ja bussit. Mitä me tehdään illalla? Mennään saunaan ja sitten voidaan mennä uimaan, jos toi... Ja viimaa, hyvä no, no, no ei tonne uimaa voi tulis... mennä. Saunakin on jo valmis. Lähetä sauna sit. Joo. Ei, syödä ei mun kauhean nälkää. No ei, mitä syödä? Joo, makkara ei, syödä. Mitään, makkara saunan jälkeen vasta. Ne vaan lävitti tuota mun makkara sinne tuhkalla saa. Joo, ja mun on ihan pikkimusta. Pistä, mä pistä saunaa puita. Joo, Jukka, tuuks sä pitää tätä? Joo. Voi vittu, mun makkara tippuu. Mä kyllä ne valmiiksi. Joo. Ei, en mä metkä mihinkään. Ei, mitä? En mä. Mikä se oli? Mikset? Mitä nyt taas? Täällä oli joku tuolla ikkunan takaa. Hä? No oli varmana. Sä oot ihan harhaluulinen. Ei ollut ketään. Mene pistämään nyt niitä. Entä mene, kun siellä oli joku. Ei varmaan ollut. Kello on 10, ennen kuin päästä saunaan. No mä menen sitten. Joo, oli kova löydyt saunassa. Kauhia löydyt. Mahtava sauna. No, mennään sisään tähän. Täällä on täyttömän kylmä. Aika kylmääkin tulemaan. Voi säkin mua. Täytyy maksaa. Mä vedän kessu eva. Okei, vedän kessu loppuun. Tuu äkkiä sit. Joo. Me ei vedän sitä kaikki. Kimmo, tulee. Vedetään pitkä tikku, kun tää lähtee. Mä vedän ekana. Voi vittu. Sä lähdet. Okei. Okay. Ei sääkö mitään oo? Ei hieman. Mä kerran talon ympäri vaan. Joo. Tulppia joo. Takaisin sit. Joo. Katsomaan kaikki luukut kiittuvat muista huoneista. Onneksi kaikki oliskaan kuin iskaan.
Saatana, sitä tuolla on ikkunat vielä auki. Mä missä kiinni. Aita oven kiinni, aita lukko. Joo. Missä se kipo mahtaa olla? Mä menen kattomaan. Kattokaa mitä mä löysin täältä. Pää. Mitä täällä nyt tehdään? Pistetään toi ovi lukkoon ja katsotaan sinne on. Joo. Se lähtiä. Lähetän poistaa. Tää pistää auton käyntiin. Joo, lähetään äkkiä. Osmo, me pelleltiin vaan. Nouse nyt. Leijonaa mä metsästän, leijonaa mä metsästän. Aion saada suuren, aion saada suuren. Pelkää en. Kaikki kauniit kukat ja kivaa on.